Hyvää päivää. Se on meitsi täällä taas. Meillä on mun pieni sylikoira Olavi täällä kylässä. Mä haluan nyt, että te kaikki sanotte kommenteissa hei Olaville, kun Olavi on saapunut pitkän matkan takaa tänne paikalle. Olavi ei tiedä, että se ei ole semmonen pieni villakoira, vaan että se on iso villakoira. Että se on henkisesti kääpiö. Tänään mä haluaisin kertoa teille tarinat kahdesta tietokonetrollauksesta, mitä mä tein joskus yläasteella. Tää on kai vähän semmoista edge-tier shitpost-kontenttia, mutta totuushan on se, että YouTubessa sille ei ole mitään merkitystä, että kuinka hyvä se video on sun omasta mielestäsi. Ja vittu ykäragee. Mä en tiedä kuuletteeks tota vittu ykäragee. Mä säästelin tätä videota siihen asti, että ne PISA-testit ois, ja ne on kai tänä vuonna, ja mä en tiedä milloin ne on, ne saatto olla jo, joten me tehdään tää nyt, koska tää kertoo vähän niinku niistä. Tää eka tarina tosiaan kertoo niistä PISA-testeistä, ja se oli silloin, kun mä olin 15/14, kun mä olin 9-luokalla, kyllä te tiedätte, kuinka vanhoja silloin ollaan. Siitä on hetki, meitsi täyttää joulukuussa 21, ja Santtu täyttää syyskuussa 18, et niinku mitä vittua. No joo, mut kuitenkin, mennään suoraan asiaan. Eli eräänä kauniina päivänä oli PISA-kokeet, ja sitten random-ihmisiä, random-9-luokkalaisia sieltä koulusta niin kun valittiin tähän suorittamaan tätä funktiota. Sitten meidät kaikki kerättiin ATK-luokkaan, ja sitten siellä oli tosiaan se PISA-testi niillä tietokoneiden näytöillä, ja sitten niille tietokoneille oli asennettu semmonen ohjelma, mikä esti sua niinku painamasta Alt-Tab tai Windows tai jotain tommosta, millä pääsis niinku ulos siitä ikkunasta. Tietenkin sitä varten, että kukaan ei niinku googlaa netistä asioita. Ja sit meiltä kans otettiin puhelimet pois, että kukaan ei kattois puhelimella netistä asioita. Tai ehkä niitä ei vaan saanut käyttää, en mä muista, otteks ne oikeesti pois. Todennäköisesti, kun puhutaan niin kuin yläasteesta, niin yläasteen opettajat tykkää ottaa puhelimia pois. No, koska meitsi on absolute boss, niin mä vaan skippasin ne kaikki kysymykset, mitä siinä ruudulla oli. Niin kuin mä ei kiinnostunut yhtään tästä koetta, se ei vaikuta mun numeroon. Vittu, mä haluan ulos täältä. Mutta sitten pieni Jusu huomaa ongelman. Jos mä skippaan ne kaikki niin kuin jutut, mulla ei ole enää mitään tekemistä. Ei saa olla puhelimella, ei saa olla netissä. Ja sit se PISA-koe oli jaettu niin kuin useampaan osuuteen. Että mä jouduin niin kuin venaan, että ne kaikki muut sai sen testin valmiiksi. Ennen kuin me päästiin niin kuin jatkaan sitä. Ennen kuin mä pääsin pois. Eli mun olisi pitänyt vaan vittu afkaa siinä. Ja no, tämähän ei tietenkään käynyt Jusulle. Niin totta kai meitsi sitten keksi keinot. Eli kaikki muut näppäinyhdistelmät oli estetty paitsi Ctrl-Alt-Delete. Sieltä meitsi sitten meni tietysti tehtävien hallintaan, ja mä niin kuin suljin sen sovelluksen, joka esti mua painamasta niitä nappeja. Niin nyt mä pääsen nettiselaimeen ja työpöydälle. Mä en muista ihan tarkalleen, että mitä mä jäin sit siitä kiinni, että mä pääsin nyt työpöydälle ja mä pääsin tekemään asioita. Mun mielestä yläasteella meillä oli niin kuin opettajan koneella semmonen ohjelma, mistä se näki kaikkien ruudut, niin kuin mitä ne tekee. Jotenkin ne kuitenkin huomas, että mä olin päässyt työpöydälle, mä olin ollut selaimessa, mä olin trollannut yhteiskuntaa ja mun PISA-koe hylättiin, eli Jusun trollaukset ei vaikuttanut Suomen PISA-testituloksiin. Ette voi ragea mulle siitä, että Suomelle menee niissä kokeissa vitun huonosti. Se oli ihan hyvä. Sitten Jusun trollaukset ei vaikuttanut sen vuoden tuloksiin. Opettajat oli absoluuttisesti tuhottu, kun meitsi meni työpöydälle. No nyt on paljon mielenkiintoisempi tarina, okei? Okay? Siinä ei ole pelkästään trollina se, että mä menen työpöydälle. Eli oli ATK-tunti. Mä en yhtään muista, mitä siellä tehtiin, tietysti, koska sitten on vuosia. En yhtään muista, niin kuin millä luokalla se oli, paitsi se oli joskus 7 ja 9 välissä. Mulla oli siellä kuitenkin vitun tylsää. Meitsi näppäränä poikana teki semmosen, tiedättekö, ohjelman, semmosen vitun .bat-tiedoston, mikä avaa lisää .bat-tiedostoja. Ja sit siinä oli semmonen, tieks, vihreä vitun Matrix-paska. Ja sitten kun mulla oli niinku se sovellus, mikä avaa lisää niitä sovelluksia, niin mä pistin sen sinne startup-kansioon, eli sitten se niinku käynnistyy, kun sä käynnistät sen tietokoneen, ja sitten se rupeaa avaamaan lisää niitä ikkunoita, ja ihan vitu siisti trollaus. Jipii, no, seuraavalla tunnilla joku oli sitten pistänyt sen tietokoneen käyntiin, ja sit siihen oli ruvennut vaan ilmestymään niitä ikkunoita. Ja sitten se koulu oli soittanut sinne paikalle tietokoneen vastaavan, koska tietenkään se äijä, joka siellä johti sitä ATK:ta, niin se ei niin kuin osannut tehdä asialle mitään. Ihan näin by the way muuten, meidän ATK:n opettaja oli kai kuulemma jäänyt kiinni siitä, että se oli pannut meidän ruotsin opettajaa siellä luokassa. Se kuulostaa mun mielestä tosi uskottavalta, koska mä asuin meidän ruotsin opettajan naapurissa, ja se ATK-opettaja aina meni sen niin kuin muijan luokse, ja
se oli aina tosi vittuuntunut äijä. Se oli aina ihan saatanan vittuuntunut, tosi vihanen. Mutta aina kun se tuli sen niin kuin ruotsin opettajan luota, niin se oli ihan onnellinen. Se oli hyvin onnellinen mies. Nykyään sillä on semmonen BMW i8. Että silleen aika siistiä. Ja tää ei liity tähän mitenkään. Mut joo, ne oli kutsunut sinne semmosen niin kuin oikeen datanomin. Kyllä te tiedätte vittu datanomit. Mä oon datanomi. Se datanomi oli sitten sanonut niille, että tota ohjelmaa ei pysty poistamaan mitenkään muuten, kun asentamalla Windowsin uudestaan, ja se olisi sitten pyytänyt siitä sen joku 200 euroa mun mielestä, mikä olisi tietysti laskutettu multa, tai mun äidiltä. Ja toi on kyllä aika iso palkka silleen tommosesta asennuksesta, että jos mä näkisin ton sen ohjelman, niin se olisi mulle ainakin aika selvää, että miten se on tehty. Ja kun siellä on niinku yläasteikäisiä poikia käyttämässä sitä konetta. Ja sit toiseksi se niinku Windowsin uudelleenasentaminen on ihan vitun helppoa. Niinku että se on 90% vaan sitä, että sä venaat, että se tietokone tekee asioita. Mut sit toisaalta kyllä mäkin vetäisin ihan helvetilliset liksat tommosesta. Mutta onneksi ne opettajat ties, että meitsi on datanomi pro. Niin ne vaan sit niinku kutsu mut sinne luokkaan ja mä poistin sen jutun. Mä vaan poistin sen ohjelman ja sit mä en saanut siitä laskua. Mä sain siitä huudot, tyyli jälkiistuntoa. Niin, siinä kävi. Tässä on tilaa, jos tykkäsit, ja tykkää, jos tykkäsit. Ja sitten tässä lukee tässä skriptistä, että mä teen Arsin Mersusta videon, mutta Arsilla ei ole enää Mersua. Se oli sillä hyvin lyhyen aikaa. Rippa Arsin Mersu, vittu. Ja tilatkaa se vitun kanava, ja... Mä tiedän, missä asut.